Miksei vaan voisi jäädä himaan? Astronomi. No niin. Action. Action. Moro. Mitä mies? Ei tässä mitään ihmeempää. Ollut vähän rankka viikko silleen henkisellä tasolla. En oo oikein ollut kauhean aktiivinen tai onnistunut ihminen tässä lähiaikoina, mutta roikutan nyt arjessa kiinni ja koetetaan mennä eteenpäin. Ei olla viikkoa nähty eikä oikeastaan edes puhuttukaan mitään. Ei olla, kyllä jo äijällä ollut vähän kiireet uuden duunipaikan kanssa. Ja... No ei se nyt siitäkin, äijä ei vaan ikinä oo soittanut mulla. No eikä oo soittanut mulla. No vittu, sä soitat aina. Ei voi aina laittaa kaikkea vastuuta mun olalle, mun hartioille. Sä teet kaiken tän firman puolesta. Mä vaan rahoitan. Tää no ei tiedä, menee 50-50. Vittu. Joo. Mut joo. Juu, mulla alkoi uusi duunia ollut. Siinä vähän kiireitä ja nyt mulla on arkivapaita. Tää on aika jännän tuntusta. Ei oo ikinä ollut arkivapaita. Nyt on ekaa kertaa elämässäni arkivapaa ja tuli eilen Turkuun. Eipä juurikaan, käytiin leffas ja sit mentiin nukkumaan ja tänään piti heti aamusta aikaisin herää, mut no kai nyt vielä periaatteessa on aamu, et lasketaan. Ei tää kyllä tää on aika työttömä aamu tänään. Mullakin on tänään vapaa päivä koulusta ja No. ei oo tehty oikein mitään tähän päivään vielä silleen hyödyllistä. Mulla on huppa, mulla ei ikinä oo huppaa. Sit mulla ei ikinä huppuu pääs, nyt pitää huppuu pääs. Kävin parturis ja se kävin niinku vakkariparturilla tai niinku varasin ajan vakkariparturilta. No ei ollut vakkariparturi paikalla. Oli joku harjoittelija ja en mä tiedä, saaks tämmöisestä nostaa jotain syytteitä. Ei voi niinku pilaa niinku näin pahasti. Äijä on kyllä semi kokattu. Mä ollaan molemmat vähän kokattu. Mä joudun rokkaan nyt koko ajan pipoa, kun mä en oo vielä kävinnyt parturiin, kun mulla on kauhea kriisi päällä, kun mä en tiedä mitä mä haluan tehdä mun hiustenkaan ja äijä laini vaan kokatti. Äijä feidi siis kokatti. mä en tiedä miten voi niinku noin pahasti niinku feidi. Se on niinku maailman simppelein asia ja sit kun mullakin on semmonen vähän kasvatusprokkis, mä miettisin, että kyllä mulla oli joskus semmonen mullettipermis. Se oli se oli ehkä vähän liiankin hienon näköinen, niin mä nyt miettisin, että mä kasvattaisin sen takas ja sit mä vaan ajattelin, että mä käyn vaan hakee feidiä, että silleen kun on myyntiedustaja, niin tarvii silleen suht koht cleanilta näyttää aina kun käy kaikkialta. On hyvä, kun mä näytän aina ihan kodittomalta podcastissa, mutta sit niinku töissä pitää näyttää niinku jokseenkin niinku cleanilta. Niin kävin hakemassa perusfeidiä ja sit se vaan jotenkin niinku, en mä tiedä miten voi fakkaa noin pahasti, mut kokkas mut on kokattu. Äijä on ollut kyllä pitkä aika kokattunut, että se on justen kanssa. Niin onkin, mut se nyt on vaan se, että kun mulla on tää Avatar hairline. Avatar hairline on kyllä. Ei blessaa. Ei, mut jos joskus on blow upeis, niin kai mä sit menen johonkin Turkkiin käymään hiustasiirtoa. Äijällä on melkein pakko, tiiätsä. Se on viimeistään 28 äijällä ei enää pysty rokkaamaan mitään mullettia, kun se Avatari on vetänyt niin taas, että jo. Täällä on lähempää Seppoa. Sitä ennen tarvii menestyä. Et parempi siis spittaa hyvin, että mä saan mun hiukset minttiin. Tässä on kauhea paine päällä. Podo rahoittaa Vilho hiukset 2027. Jos tästä joskus tulee jotain fyrkkaa, niin kyllä me panostetaan ainakin ihan ensimmäiseksi vaan niinku tähän. No ehkä niinku kamera ehkä. Kamera voisi karvasuus. Ei ole käynyt joku... I'm a hairy man. Pitkäkarvanen. I'm a gorilla in a fucking scoop. Pull up in a scoop. Juu. Nyt on vähän jännä, kun on noi työkuviot. Mulla on koko ajan jalka edessä. Työkuviot on muuttunut. Ei kukaan halua nähdä sun naama. Ja silleen, että mulla on vähän mentaliteetti sit samalla niinku muuttunut. Et ennen se oli semmonen niinku, mun työmentaliteetti oli se, että kun mä heräsin, mä kuuntelin Lava Showssa vai Chief Keef. Ja nyt mä kuuntelen Jambo vapaa freestyle. Se on niinku, ennen oli se, no ei voi laulaa senttiäkään Chief Keefiä kyllä tässä enää enempää, mutta kyllä, jos ette tiedä, niin menette nyt kuuntelemaan Love Showssa Chief Keef, niin tuli semmonen niinku... Jos ette tiedä Love Showssa Chief Keef, niin laittakaa tää podo pois päältä, eikä kuunnelko tätä podoa enää. Me ei ole teidän äijistä enää. Ei todellakaan. Tulee semmonen killer mentality ja sit menee niinku sorvaamaan vaan. Mut nyt kun kuuntelee Jambo vapaa freestyle, niin silleen kuuntele kunnolla sitä biisiä, mutta kun siinä lopussa on se on vapaa, niin
niin se on vaan jotenkin semmoinen, mikä olo niin kuin nyt on. Meitsi on ihan hemovapaa. Toi on kyllä ihan bless. Mulla oli nyt kun koulu starttas uudestaan tuossa 3-4 viikkoa sitten, niin alkoi ihan hyvää fiiliksellä. 2 viikkoa oli ihan jebbis, mutta nyt on ollut taas jotenkin tosi vaikea. Mä oon ollut aina vähän huono ton koulunkaan, nyt kun on vähän muutakin personal stuff tässä around me, niin ollut silleen vähän nihkeetä niinku olla koulussa. Mutta niin kyllä se nyt on niinku rullaa edelleen ihan kohilleen kyllä, että. Mutta ei oo kyllä silleen rehellisesti napostellut yhtään, että ei oo tälläkään hetkellä, niin mulla on ehkä 2 kurssia, mitkä silleen oikeasti kiinnostaa mua. Mut no on just ne, että pakko hoitaa ja kyllä ja ne hoitaa sitten. Nyt on ollut, se vaan johtuu siitä, kun meitsi ei ole ollut läsnä ja jutellut sunkaan, niin heti on ihan maansa myynyt. Mä oon paras äijä, että kannattaa niinku hol at you boy aina heikko hetki. Kauhea self-glaze päällä tänään. Tänään ollaan ihan G-modes. Aurinko paistaa pihalla ja ehkä näin jopa Mimmin kanssa tänään ensimmäistä kertaa varmaan kuukauteen. Tänään on hyvä päivä. Bless. Käytiin tosiaan eilen kattoo se uusi Demon Slayer-leffa. Ja mä oon harkinnut, että mä käyn varmaan kattoo se uudestaan. Siis se oli ihan törkeä hyvä. Uudestaan sama leffa? Joo, se oli ihan törkeä hyvä. Onko se käynyt kattoo ikin silleen niin kuin leffoja uudestaan? Mä oon yhden leffan käynyt kattoo uudestaan. Mä kävin kattomassa silloin, kun jos jengi tietää semmoisen uuden länkkärileffa. Olisiko se peräti, en ole varmaan se Tarantinon leffa, mutta semmonen kuin The Magnificent Seven. Niin sen mä kävin kattoo 2 kertaa. Mä kävin kattoo se eka Fajankaa. Ja sit mä kävin kattoo se jonkun mun kaverin kanssa. Se oli ihan mega hyvä. En ois nähnyt koko leffaa. Kannattaa katsoa, sä tykkäät sit ihan varmasti. Se on en ois ikin kuullut tommosesta leffasta. On ihan mega hyvä leffa. Yksi parhaita leffoja, mitä mä ikin ollut niinku teatterissa katsomassa. Tää on vähän kringe. Mä oon käynyt kattoo yhden leffan ja se on ollut Avengers Endgame. No on toi ihan valid, toi on tosi valid. Mut se oli ehkä sen takia mä kävin kattoo sen toisen kerran, koska me oltiin Raumalla ensi illas, iso hannus. Ja siinä saliin mahtuu ehkä joku 7 ihmistä, silleen versus Finkinoa. Niin tiedätkö, se oli niin täynnä, että jengi joutui silleen niinku, mä kävin 3 kaverin kanssa katsoa sitä paikkaa. Meillä oli ennakkoliput. Yksi mun frendeistä joutui istumaan niinku lattialla, portailla. Sitten, ja jokainen muu niinku silleen ripotelle ympäri sitä salia, että ketään meistä ei päässyt silleen edes niinku vierekkäin istumaan, niin mut tuli niin paska fiilis siitä leffasta silleen ekalla kerralla, niin sit mä kävin katsomassa sen tyyli jonkun daamin kanssa jossain finkkarissa. Sitten vielä uudestaan. En kyllä muista, mutta siitä on joku 100 vuotta, kun se on tullut. Juu, mulla olisi kans yksi tyyppi, kenen kanssa mä ehkä haluaisin katsoa vielä Demon Slayerin silleen leffas. Tiedän, että appreciateais tosi paljon, ihan varmasti. Mut niin meillä oli ihan legitti aihekin tänään, mistä meidän piti jauhaa. No niistä me nyt ollaan vähän niinku jauhettu. No vähän silleen sivuuttaen, mutta siis niinku me ollaan Vilhon kanssa tehty silleen elämän valinnallisesti vähän erilaisia päätöksiä. Pelkkiä huonoja päätöksiä. Siis tosiaan Vilho ei ole valmistunut edes amiksesta. Vittu, ei voi heittää heti alkuun noin pahasta. Bussi on kleisannut itseäni koko alun ja sit sen jälkeen vittu vetää vaan mato alta. Okei, mä muotoilen tätä paremmin. Vilho on 17-vuotiaasta asti painanut kovasti workkia. 16-vuotiaasta asti painanut kovasti workkia kovasti workkia, ollut päivätöissä ja nyt on vihdoin löytänyt vähän semmoista omaa suuntaa viimeiset 2-3 vuotta. Tehnyt semmoista niinku aina about 2 vuotta. Semmoista duunia, mitä itse tykkää tehdä, eli myyntihommaa. Ja meikäläinen on the other hand, mä valmistuin lukiosta vuonna, en muista. Ja nyt opiskelen toista vuotta ammattikorkeassa sähkö- ja automaatioa. Et ollaan silleen ollaan pitkä aikaa oltu niin sanotusti vähän erilaisessa elämäntilanteessa ja haluttais vähän jakaa ehkä niinku fiiliksiä niinku sekä opiskelusta että töistä ja vähän niinku, että miksi ne on ollut meille ehkä ne parhaat ratkaisut. Jos te olette töissä, menkää kouluun. Ja jos te olette koulussa, niin menkää töihin. Hei vaan. Joo, ei siis, no Amis jäi vähän silleen ulkopuolisista tekijöistä jäi kiinni. En avaa sen enempää, mutta ei silleen
periaatteessa omasta tahdosta. No joo, toisaalta ei kyllä kiinnostanut koulu yhtään, koska koulusta ei saa fyrkkaa ja töistä saa fyrkkaa, mutta siinä oli myös vähän ulkoisia tekijöitä. Ja niin, en mä tiedä. Ehkä olisi vaan niinku pitänyt raivolla käydä koulut loppuun ja tolleen, mutta en mä tiedä. Periaatteessa siihen pääs, mitä niinku, tai no ei mulla varmaan ikinä ole ollut niinku myyntiala semmonen, että tää on se mitä mä haluun. Paitsi nyt sit silleen ihan ehkä intis tuli semmonen fiilis, että mä lähden niinku koittaa myyntiä tai hakea myyntialalla. Näitäkin on aika paljon eksperimentoinut. No me molemmat ollaan oltu samassa legendaarisessa huoltofirmassa, jota me ei nyt tässä name-dropata, mutta shoutouttiin. Joo, ei voi name-droppaa firmaa. Jos me kerrotaan jotain tarinoita, niin sieltä saattaa tulla jotain vihasta puhelua perässä, mutta niin. En mä sitäkään tarkoita, mutta esimerkiksi jos vaikka puhutaan työturvallisuudesta tai jotain tommosia, niin jos kertoo yhdenkin tarinan, niin joo, sitten on kokattu siinä. Mutta jos me pelataankin toi silleen niinku heidän pussiin, silleen me vaan joku toinen firma, tiedäksä sanotaan, se on ihan perseestä. Gaslight. Ketä me ei täydä saa olla? Ei tätä ketään saa. Okei, mutta niin mitä mä olisin sanomassa, niin molemmat tehtiin tosiaan samassa huoltofirmassa. Vilho teki nyt varmaan, teikö vuoden vai puolitoista niin pidempääkin hommia, kun mä siinä niin silleen päivätöissä. Kauankohan mä oon ollut? Varmaan joku 3 vuotta. Mä olin kesäduunit plus sit mä olin joku puoli vuotta päivätöissä. Olis mä ollut 2 vuotta putkeen ja sit silleen niinku osa-aikaisen ja tolleen sit vuoden, koska esimerkiksi Intin jälkeen mä olin kuukauden sit Intis silleen vähän jaksottaa jotain päivystyksiä. Joo. Ja no sit totta kai kesäduunista varmaan jostain 14-15-vuotiaasta. Mä en muista, että mä 2 kertaa kesäduunissa, että toisesta mä jäin pidemmäksi aikaa, vai olin mä vaan 1 kesä ja sitten mä jatkoin siitä. Anyhow, anyway, mutta äijäkin on eksperimentoinut vähän useampaa hommaa, että sit sä olit vähän autoi puunaamassa ja sit tää on nyt sun 3. myyntityö, eikö ookke? Joo, 3. myyntifirma periaatteessa. Et nyt ollaan eka mentiin silleen isoon myyntifirmaa, se oli ovel myyntiä ja sit halus vähän tehdä enemmän, niin ei oikein siinä saanut tehty sitä ja sit oli vähän ehkä jotain tiimisisäisiä ongelmia siinä, mitä ei sit itse silleen jälkikäteen katsoa, että toihan oli ihan päivittuu. Mut sit mä siirryin vähän pienempään myyntitoimistoon ja se oli ehkä semmonen silmiä avaava. Siellä pääsit vähän johtamaankin loppupuolella. Ja no, loppuun kohde vähän ehkä tuote kyllästyttiin, sen takia ehkä firmakin kyllästytti, mutta elämäni ehkä parhaimpia valintoja ja paskimpia valintoja, että on mennyt siinä samaan aikaan. Sen voi melkein kyllä name droppaa, koska äijä löytyy useammasta firman niin mainos TikTokista. Ei voi name droppaa. Okay. Joku haluu clouttia tästä, niin ei vitus. Okay. Ei voi name droppaa. Sitten mä silleen vähän en edes hakenut töihin, vaan vähän mainekiiri edellä, joka on silleen, mä oon vieläkin ihan shokissa siitä. Tiedäks silleen, että ja sit se oli hauskaa, koska mun tämänhetkinen työkaveri niin oli samaan aikaan oikein hakenut sinne töihin. Ei ollut päässyt, koska mut valittiin, mutta sitten kun mulla oli pidempi irtisanomisaika, niin ne tarvii myyjä siihen, niin se otettiin sitten silleen, ja se ties siitä. Sitten se tuli sanoa mulle silleen, että bro, että sun takia mä en meinannut päästä töihin tai jotain tällaista näin. Mut sitten riitti molemmille töitä, niin se on ihan hyvä. Niin se on silleen jotenkin jännä, että ensimmäistä kertaa ikinä, no ei oikeastaan ikinä, mutta toi silleen, että mulla soitetaan, että broidi, tuu meillä töihin, että me tarvitaan sua, että me ollaan kuultu susta vaan hyvää ja tommoista. Niin on silleen otettu fiilis. Joo. Itse tosta kouluun liittyen, mä en oo ikinä ollut siis mikään hirveän innokas koulun kävijä tai mitään muuta vastaavaa. Mä nyt on aina silleen riittävällä tasolla pärjännyt koulussa, niin ollut silleen jotenkin luontaista jatkaa sitä kouluuraa aina ja mulla ei välttämättä ole semmoista yrittäjähenkeä siinä suhteessa, että mä jaksaisin hirveästi kokeilla ja eksperimentoida ja pomppia firmasta firmaan tai tehdä omaa yritystä tai toiminimeä. Ei ole oikein mitään semmoista luovaa tai vahvaa ideaa oikein mihinkään suuntaan, niin toi koulu on silleen vähän turvallinenkin siinä suhteessa, että jos ei ole mitään suoranaista suuntaa, mitä haluaa tehdä. Ja
Mä oon kuitenkin sen tyylinen äijä, että meitsi tykkäisi kyllä painaa ihan 9 to 5. Ei painaisi yhtään viikonloput vapaalla 9 to 5 hommaa. Tai no Suomessa on 8-4 yleensä. About. Mutta niin, kyllä se koulu on silleen, että vaikka mä en sitä itsessään nauti, niin se lopputulo, mitä mä saan siitä, niin mä saan siitä se stabiiliuden, että mulla on sit kuitenkin ammattialalla, missä niinku kaivataan kuitenkin työntekijää, ja mä oon kyllä valmis tekemään ihan niinku asentajahommiakin, ja haluaisin itse asiassa tehdä nimenomaan asentajahommia, kun mä valmistun, koska tosiaan sähkötöistähän mulla ei ole mitään kokemusta, että automaatio nyt sen verran, että mä oon ollut 2 eri tehtaalla töissä, ja ensi kesänä menen todennäköisesti taas tehtaalle hommiin, mutta silleen... Mä ihan sen verran keskeytän, että toi on silleen tosi arvostettavaa, että sä niinku silleen haluisit vähän niinku tehdä jotain semmoista niinku vähän niinku yrittäjäpohjaa, mutta sit sä tiedostat sen, että 9 to 5 olisi parempi, koska rutiinit ja tommoset, mä oon sitä mieltä, että äijä tarvii rutiineja niinku isosti. Mä tarvin paskaksi. Että sä et muuten pysty niinku, miten sen sanois, operoimaan. Funktioimaan meinasin sanoa sen, mutta mä en tiedä miten sanotaan, kun mä oon niin tyhmä ihminen. Mut siis toi ei saisi sanoa, mitä mä olin sanomassa, vitsi kun ajatus katkeilee koko aika. Niin kun katsoo yrittäjäpuolen alaa silleen, mitä mulla on 1,5 vuoden kokemus siitä, niin sinne hakee ihmisiä vähän niin kuin niilläkin meriteillä, että mä nyt haen yrittäjiksi, että ei ole mitään kelloaikoja ja sitten ne tekee minimaalista työt, saa ihan minimaalista palkkaa silleen, että jostain mäkkäristäkin tienaisi enemmän osa-aikaisen. Niin toi on semmonen niinku hyvä, että jos sä huomaat, että sulla on niinku semmonen, että sulla on tapana ehkä vähän just torkuttaa. Totta kai kyllä mullakin on se, mutta sitten kun mä menen töihin, niin mä teen tehokkaammin kuin ketään. Se on niinku aina ollut semmonen, mikä niinku on tullut itsellä, varsinkin proviikkaduunis. Koska tuollakin niin kuin edellisessä firmassa, niin siellä oli siis yksikin ja sanoi mulle ihan suoraan, että hän vähän niin kuin oletti, että tässä saa nukkua pitkään, tehdä niin kuin ne tuntimäärät, mitä itse haluaa. No periaatteessa joo, mutta kyllä me vähän niin kuin vaaditaan tulostakin. Että toi on niin kuin tosi hyvä, että äijälläkin on se, että niin kuin tiedostaa sen, että 9 to 5 ei aina ole niin kuin huono ratkaisu. Jengi muutenkin tekee siitä 9 to 5 semmoista niin kuin liian semmoista niinku siis tönkön tuntusta. Se on tosi demonisoitu nykypäivänä. On tosi paljon, ja mun mielestä sitä pitäisi ruveta sille vähän ihannoimaan, koska no, mä en voi sanoa, että this generation soft, mutta tekisi kyllä vähän mieli sanoa, koska... Low-key. Äijä nyt on varsinkin näin osaa esimieshommaa, että vittu aikamoista lyllärtäjää tullut välillä hommiin. Siis jos haette myyntihommia, tai yrittäjäpohjaiseen, ei tarvitse olla myyntihommia, mutta yrittäjäpohjaiseen, niin mä vähän niin kuin edellyttäisin sen, että siinä olisi yksi semmoinen paskaduuni, suoraan sanottuna paskaduuni, silleen, että sä niin kuin oikeasti sua ärsyttää se, että siinä vieressä on joku kake, ketä tekee 3 tuntia 8 tunnista. Sillä maksetaan vielä enemmän, ja sä teet vielä kakeen duunit siihen 8 tuntiin. Jos menee minuutinkin yli, niin pomo vaan huutaa, että ylitöistä ei makseta, jos menee ton takia, että duunit jää tekemättä. Joo, ja sit sun pitää olla vielä se, kun sä menet nuoren äijän, niin sä teet ne firman kaikkein likaisimmat hommat, mitä ketään muu ei halua tehdä, mutta ei vaaditte, että sä mitään skilliä. Ja sit keität kahvin vielä. Joo. Mä en aina kyllä ikinä itse asiassa keittää kaffet, mä sluipasin sen roolin aina. Ei juonut kahvia. Niin, no join mä silloin juotiin kahvia ja poltettiin körssiä like never before. Silloin oltiin hommis. Silloin oli. Ja juotiin kaljaa. Mutta mä oon mies. Joo, mä oon mutsis. Äijä mutsis ja mä oon Juu, siis niin 9-5, 9 to 5, as we say in America. Yeah. The freedom hours. Yeah. Niin, mun mielestä se on ihan liian demonisoitu, koska siis jengi on silleen, että mun tarvii olla vapaa, mun tarvii tehdä 10 keilaa joka kuukausi, mun tarvii meidit. Ei oikeasti silleen, jos sä mietit at the end of the day, niin mitä mä haluaisin elämältä, että mulla olisi silleen stabiili tulo, että mä tuun toimeen. Siis 2 tonnia kuukaudessa käyttörahaa, kaikkien niin lainojen poiston jälkeen ja kaikkien verojen jälkeen, kaikkien. Mulla 2 tonnia joka kuukausi käteen. Niin mä olisin maailman onnellisin mies. Mä voisin tiedä, että jos mulla on semmonen fiilis, että nyt on ihana talvinen sää, että meitsi lähtee nyt laskestelemaan. Mulla on varaa tehdä se.
mä pääsen duunista himaan, mä leimaan itteni pois duunista. Mun ei tarvi ressaa sitä duunia enää ollenkaan. Mä oon niinku dansen kanssa. Totta kai mäkin, jos mä pääsen insinööritöihin joskus, niin mä joudun olemaan esimiestehtävissä. Siinä tulee vähän vastuuta ja paljon, mutta silti. Sä et oo koko ajan kiinni siinä. Saat kaikki työntekijäedut, kaikki eläkkeet, kaikki kondikset, jos me ikinä päästään eläkkeellä. Ja ei tarvitse tehdä, jokaisen ei tarvitse tehdä miltsiä. Se on kuitenkin loppupeleissä niin pieni määrä, mitä jengistä tulee niinku miljonäärejä. Tarvitaan me sitä oikeasti. Mitä sä teet niillä kaikilla miljoonilla? Mitä mä haluaisin? Mä haluaisin omakotitalo ja että mulla olisi siistei fillari. Mä haluan cruisailufillari. Mä haluan kilpafillari. Mä haluan talvifillari. Ja mä haluan kesäfillari. Mä haluan BMX, tuliterä monarki, Crescenti hybridi ja jopo. Monarkki sponsor lendi. Monarkki hit me up. Monarkki hit me up. I need that shit. Mun nykyinen monarkki on vähän, se on vähän kärsinyt. Silloin kilsoi. Kilsoi. Jos tulee Jambo Glaze-jakso. Ei, liipataan noin pois. Me ei promata kenenkään musaa. Paitsi Dade, sit kun se julkaisee. Sit kun Dade blow uppaa, niin Daden musaa me gleisat. Voidaan me katsoa oman kylän poikin, niin Kousit voi gleisaa kanssa. No, shoutout. No ei voi Jänö-klubi. Jänö-klubi Kousi vetää siellä, niin shoutout Jänö-klubi. Älkää kuunnelko kenenkään muun verseet paitsi Kousi. Joo, skippaatte kaiken muun näette Kousi verseet. Joo. Niin ja sit jotain piti sanoa kans tosta. Niin unelmista sen verran, että niinku mullakin on niinku se, että haluaisi tehdä niinku tosi kovaa duunia, näyttää kaikille. Meitsi on kova äijä tekee duunia. Ja sit vois tehdä semmoista markkinointia kautta HR, vähän niinku semmoista, mitä voisi tehdä niinku etänä, mutta mä en halua etänä sitä sen takia, että mä olisin löysä jätkä, vaan siis mä vihaan kylmää ja pimeät niin paljon. Mä oon siis, sit kun lokakuu alkaa, niin mä oon niin masentunut maaliskuuhun asti. Mä kyllä periaatteessa pystyn sen manifestoimaan silleen, että mä pystyn toimimaan ja tälleen näin, mutta mä tekisin niin paljon duunia sen eteen, että mä voisin tehdä duunia etänä, asuu talvet jossain Espanjassa, mulla riittää ihan semmonen passiivinen tulo. Sit vois harrastella sillä, että mä tykkäisin tehdä vaatteita itse, mä tykkään piirtää tosi paljon, mut just se, kun ei oo aikaa, kun pitää käydä siellä työpaikalla. Niin sit pystyis olemaan semmonen niinku pystyis tekemään niinku juttui, mistä itse tykkää. Ja siihen tällä hetkellä ehkä tarvitaan vähän sitä ehkä etätyötä. Joo, siis kyllä mäkin ehkä niinku sit at the end of the day, niin haluaisin kyllä ehkä tehdä mun duunit kuitenkin sit himas. Mut silleen, että mulla olisi kuitenkin... Ei vielä, mut joo. Kyllä mä haluaisin silti niinku himas tehdä mun duunit niinku tulevaisuudessa. Mut kaikille insinööriopiskelijoille, jotka on lukiotaustaisia, niin mä itse suosittelisin sitä, että jos te menette alalle opiskelemaan, mistä teillä ei ole mitään kesätyökokemusta tai mitään vastaavaa, ette ole käynyt amista tai mitään, niin ehkä kannattaa käydä ne rivimieshommatkin kokeilemassa, koska joo, mustakin pitäisi valmistua sähkö- ja automaatioinsinööri, mutta en mä tiedä sähköhommista mitään. Joo, mä tiedän ne paperit, miten ne toimii, mutta en mä halua sanoa Raipe 58V, joka on paljon näitä hommia since he was a little jit. Minä tiedän nämä jutut. Minä olin koulussa. Missäs yliopistossa sinä olet käynyt, niin, Raipe? Niin sit Raipe sylkäsee mun naamahan, meskloppi vittu vaihtamaan mun autorenkaat. Ja siivoo mun nippusiteet. Just näin. Et kyllä mikä siinä on, että sähkärit ei voi siivoa mitään? Niitä nippusiden pätkii vaan lojuu siellä. Siis mäkin muistan silloin, kun me ollaan oltu tyhjentää jotain häkkivarastoja tai tekee jotain siivouskeikkaa sillä, että sähkärit on ollut painaa hommiin. No aina ihan sekaisin. Niin jo. Koko ajan joutuu väistelemään, kun roudaa jotain, ettei mestoja matalaksi. Niin jo. Fuck sähkärit. Ei voi noin sanoa, koska mä en pääs töihin enää. Yksi yleisimpiä. Mä en pääs töihin enää. Bro, se oli siinä. Se oli seuraa, siinä mun tarvii vaihtaa kouluun nyt. Ei oo mun se automaatiopuoli vielä, shoutout kaikki automaatiojätkät. Ottakaa mun duunia vielä. Niin. Friendly fire will not be tolerated. Mut juu, kyllä silleen ehkä ite takas aiheeseen, niin kouluun, niin kyllä niinku varmaan tarttis käydä just jotain, kun ei oo mitään pohjaa. Mut kun mulla on niin paha se silleen, että jos mua ei joku kiinnosta, niin mä en sitä tee. Mut jos joku mua kiinnostaa, niin mä teen sen paremmin kuin kukaan. Tai silleen mä niinku funktioin. Silleen niinku ajatuksen tasolla. Niin silleen, että jos mä nyt esimerkiksi menen myymään ja mä oon saanut uuden myyntiduuni, niin kyllä mä menen myymään sillä asenteella, että mä tuun rikkoo ennätyksiä. Koska
miksi mä tyytyisin siihen. Mä katson sitä listaa, että ketä siellä on kärjessä, niin mä oon silleen, että no toikin on vaan ihminen. Että ei mulla ole ikin ollut silleen niinku, no aina mä oon vaan ollut päättäväinen ja silloin saanut niinku tosi paljon elämässä, kun on päättäväinen. Sillä just, no mä voin kertoa, miten mun duunikuviot on mennyt silleen, että kun eka mä olin niinku just kiinteistöalalla, sit mä voidoin olla, sä kerroitkin siitä, että mä olin autoja puunailemassa, niin miten mä oon saanut se autojen puunailupesti, niin meni silleen, että mä olin tyyli kännikuski mun faijal, ja sit just silleen toi autopesulan niinku pomol, mä en tiennyt, että se omistaa niinku autopesula, sit se kiros niinku takapenkillä jotain, että ei nykypäivän niinku enää löydetä tekijöitä. Et jos niinku haluaa tekijöitä, niin ne on sit niin vanhoja, ja sit kun ne on vanhoja, niin sit ne niinku pyytelee ihan kohtuuttomia. No, totta kai, koska niillä on työkokemusta ja tommoista noin, niin siinä vaiheessa saakin pyydellä mun mielestä. Ja sitten ehkä vähän enemmän kuluja menoja, että niin sä tarvits... Saikkuu tulee varmaan helpommin otettu, kun on vanhus. Juu, ja mussu ja harrastukset tarvii maksaa. Ja vielä emäntälomaa matkaa Bahamassa. Näin, ja pian tulee eläkekin ja kaikkea muut ja tommosia noin. Niin sit mä olin vaan silleen, että tehdään nyt silleen, että saatat mut duuniin ja et tuu pettymään. Sit se vähän haastatteli mua siinä pienessä jurrissa ja sit se otti mut duuniin ja kyllä se mua kisuttelee takas silleen vähintään joku 4-5 kertaa vuodessa. Että kyllä äijän pitäisi tulla takas. Me ollaan silleen ihan hyviä frendejä, että silloin tällöin laitetaan viestejä ja sit heitetään yläfemmat kun nähdään ja tollasta noin. Ja sit no sieltä kun mä olin tehnyt paljon duunia, no myyntihommia mä lähdin silleen vähän niin kuin vaan mainoksesta kautta. Klikkasin vaan suoraan ja oli vaan silleen, että kun yksi päivä vaan vitutti, se oli semmoinen puolivahinko. Oliko se just semmoinen mainos, kun kaikki ne myyntitoimistoja, että haluatko tehdä kovaa rahaa yrittäjänä? Vituttaako sinuakin oravan pyörää? En mä edes muista millainen. Se oli tyyli, että rekry auki ja hae mukaan ilman CVtä tai jotain tällaista. Sitten mä vaan laitoin oman nimeni, sit Kake soitti mulle ja shouttiin Kake. My man, Kake. Juu, kukaan ei tiedä ketä se on, mutta sit Kake otti mun duuniin ja no ovelta ovelle oli aika raffi alku niin sanotusti, mutta sit mä tein hommat hyvin. Mä muistan sit Tupe-tyyliin toi niinku kysyi mua silloin, kun mä lähdin niinku tohon niinku ekaan myyntitoimistoon, niin se kysyi mua silleen tähän, missä mä äsken oli, niin toi kysyi mukaan. Ja sit mä olin vaan silleen, että no en mä oikein tiedä tosta yrittäjämallista, kun se eka oli niinku ns niinku palkkalistoilla. Että kyllä mä haluan niinku ottaa safeisti ja vähän isompi firma, niin haluan ottaa sen niinku varman kortin. Sit mä irtisanouduin sillä lailla, että mulla oli tyyli joku 1 päivä vielä koeaikaa jäljellä. Ja sit mä olin silleen, että joo, ei tää ovimyynti on mun juttu. Irtisanouduin, sit soitin Tumpille, että onks tarjous vielä voimassa. Sit Tumppi sanoi, että ei oo, mutta kyllä mä sun numeron voi antaa eteenpäin. Ja sitten sieltä taas rekryprosessista läpi, kun on vaan niin kuin sanonut, että jos te haluatte tekijän, niin sitten otatte mut töihin. Ja otettiin töihin ja no ei ole vissiin pettynyt, kun 1,5 vuotta mua jaksettiin katteella ja liideriksikin nousi. Ja sitten just sen jälkeen maine kiiri edellä ja nyt mä oon tässä niin sanotusti. Että niin kuin aina on ollut silleen, että jos mä jotain haluan, niin kyllä mä sen niin kuin otan. Mutta ei toi nyt toimi silleen, että mä voin nyt päättää, että musta tulee lääkäri. Vaan silleen niin kuin totta kai pitää olla semmoinen, mihin niin kuin NS pystyy ilman koulutustakin. Joo, ja siis mä en nyt ole ihan noin pitkä uraurtaja ollut kuin toi Pikkulampala, kun mä oon joutunut vähän koulussakin käymään, mutta mullakin oli silleen, kävi vähän hauska juttu, kun hain taas kesätöihin totta kai harkkapaikkaa siinä samalla, kun automaatiota opiskelin, noin tehtaat on meikäläisellä aika hyviä paikkoja saada harkkaa, niistä saa niin kuin näin kouluttamattomana ihmisenä niin ihan hyvää fyrkkaa, niin hain 2 mä hain varmaan 4-5 tehtaalle itse asiassa hommia. Ja yksi niistä tehtaista oli se, missä mä olin ollut aiemmin hommissa. Ja mä sain yhdeltä toiselta tehtaat paikan, mikä oli ehkä silleen, että vastaa vähän enemmän mun alan toimintaa, niin otin sen paikan vastaan, niin sieltä tehtaalta, missä mä olin viimeksi ollut, niin ei ollut tullut mitään haastattelupyyntöä tai mitään, vaan tuli ihan suoraan koodi. Sen verran mä sanoin, että elintarviketeollisuuden tehdas, niin tuli vaan että äijällä on työterveystarkastus tuossa viikon päästä, tuu sinne sit ja tuu hommia.
että Broidi, mä en oo suostunut tulee tehdä hommia. Mä ajattelin, että äijä tulee vaan. Kyllä me otetaan äijä hommia. Mä saan jo toisen duunipaikan. No ei se mitään, että katsellaan ehkä ensi vuosi vielä. Nice. Mutta toikin on just tuossa huomaa sen, että siellä on selvästi hoidettu niinku hommat hyvin. Että toi on vaan niinku itsestäänselvyys, että totta kai me tää äijä otetaan. Niin tehkää ne työt hyvin. Tehkää työt hyvin. Vaikka se olisi niin paskaa hommaa, äijäkin valitti silloin kyllä joka päivä. Siis siellä olisi iltavuorossa, aamuvuorot menee. Äijä aina soitti mulle, joko himasta töihin tai töistä himaa, ja vittu en enää ikinä, ei enää koskaan, oikeesti mä teen mun koulut hyvin, ettei tarvi olla tämmöstä, siis oikeesti mä siis käy sääliksi kaikki, ketkä tuolla on niinku. No ei nyt ihan tolleen, ei sen, melkein. Ja siis kyllä mua hajotti se homma väliin, mut siis loppupeleissä niin shoutouttiin kyseisellä tehtaalla, siis ihan mahtavat esimiehet, ja siis ihan mahtava työporukka, ja työ oli tosi yksitoikkoista, ja ei välttämättä mitään hohdokasta, mut siis ihan hyvä liksa, ja ei tarvinnut ajatella, ei ressannut se homma kyllä niinku yhtään. Se ei ressannut yhtään, meni vaan ja teki. Ja mitä enemmän teki ja mitä nopeammin teki, sitä nopeammin pääsään pois. Aika kuluu aina nopeammin, kun tekee enemmän. Vaikka te olette palkkaduuneissa ja ihan sama millainen te teette teidän duuni, niin se liksa on aina sama. Mutta kyllä ne esimiehet aina huomaa, jos te teette hommat hyviä. Siellä on niitä vanhempia työntekijöitä, jotka tehdään sitä kauemmin. Ne myös arvostaa, kun tulee kesäjantteri, että ne sykkii vähän enemmän. Että se on myös silleen vähän huilia niille vakkarityöntekijöille. Että niinku avustatte niitä, koska joo, mulle koulu on paljon raskaampaa, mitä töissä käynti, koska mä en nauti siitä. Siellä on paljon asioita, mistä mä jopa tykkään, ja sille, että mä voin tehdä tätä duuniksi, mutta kun se on mun duuni, niin mun asenne sitä kohtaa on huono, ja mä koitan workkaa sitä koko ajan, että mä valmistuisin ajois ja saisin hyvät paperit. Ei sitä se enempää, mutta oikeasti tehkää ne duunit aina hyvin. Aina hyvin. Palkkajuokseminen on biggest cap. Se on huge cap. Huge cap. Että tee sillä että tyydy siihen, että no mä saan tästä tunnit silti, vaikka mä en tekisi näitä juttuja. Tehkää ne jutut. Katsotaan oikeasti ihan hyväksi, saatte semmoset paperit, että pääsette varmaan sitten vielä vähän vaativampiin paikkoihin. Hyvä esimerkki on kyllä tästä mun isobroidi. Siis sun isobroidi on niinku the employee of the century. Siis on, siis tiedäks, vaikka ei olisi duunis edes niinku samassa firmassa, niin mun mielestä se ansaitsisi tohon munkin firmaan niinku kuukauden työntekijä. Silleenkin, siis iso Ö, aka iso Lampela, aka Vilho isobroidi. Shoutoutti, mä tiedän, että sä katot ja kuuntelet, meidän biggest fan. Ainut fan, mut siis maailman kovin workkimies, siis kaveri on painanut junnustas hommia. Onks iso, se on laivasähkärikoulutukselta? Olisiko laivasähkäri? Niin kaveri on legit painanut niin hyvää hommaa firmassa ja saanut niin hyvät suositukset ja kaikki, että se on tällä hetkellä lääkefirmassa huoltoinsinöörinä. Ja siihen hommaan haki ihan varmasti joku, joka on oikeasti niinku joku tuotantoinsinööri tai joku muu vastaava. Ja meidän Öömäni otti pesti. Nyt oli just neuvottelu ja porukkaa lensi pihalla ja siellä se jurnuttaa vieläkin. Broidi otti ylennyksen YTistä. Siis vittu mikä ministeri, siis respekti. Siis en sano, että kaveri on niinku vaan päässyt tuurilla eteenpäin, vaan se on tehnyt hommia, että kukaan muu ei ansaitte tommosia niinku. No onhan tuossa nyt tuuriakin mukana, mutta siis tommoista niinku mahdollisuutta ei ansaitte kyllä ketään muu kuin meidän Ösmän. Ja Ösmän on kanssa puhunut sitä, että se haluaisi silti ehkä tuossa niinku ohella opiskella sit niinku monimuotototeutukseen ehkä jonkun niinku ja ainut syy, kun siltä tuntuu pahalta siitä, että kaikki muut, ketkä siellä on hommissa, on käynyt kouluja pitkän kaavan kautta, paitsi se, niin siltä tuntuu pahalta se. Tiedätkö, toi on niinku, ei tosta kuuluisi tuntua mun mielestä yhtään pahalta, vaan oikeasti silloin sun pitäisi niinku katsoa peiliin ja olla silleen että vittu mä oon kova jätkä. Mut kun mun isobroidi ei funktioi silleen. Se on maailman epäitsekkäin ihmisin. Facts. Ja tää on siis opetuksena kaikille ihmisille, jotka on tällä hetkellä himmossa, että koulu ei jotenkaan ole mun juttu. Mä en sano, että Ösmän ei olisi hyvä käymään kouluun, mutta siis jos koulu on silleen, tää teidän juttu, että mä oon käynyt amikse, mä oon Raksalla, mun life on ohi, tiedätkö, että mä teen tätä hommaa mun loppuun. Ei se ole silleen, että teette teidän hommat hyvin, niin tiedät kyllä arvostus tulee, palkka nousee ja hommat paranee. Siis
mun Bondatkaa vähän esimiehen kanssa ja kirjoittaa hyvät paperit. juu, Ne merkkaa tosi paljon. siis mun eksän faija on mun tietääkseni se on maansiirtofirmas niinku insinöörihommissa ja ei todellakaan insinööripapereja. Joo, ei varmasti. Niin kyllä sinne pääsee tekemään, ei kaikkien tarvi olla. Jos kaikki meistä olisi koulussa, niin ei tämä maailma pyörisi. Ja jos kaikki meistä menisi vaan suoraan duuniin, niin tämä maailma ei pyörisi. Me tarvitaan kaikkia. Mua vitutti aina lukiossakin, että Shouttiin roskakuskit. shouttiin roskakuskit, we need you guys. Ja vissiin ihan väliksäkin, mut siis mies iskee jälleen. No niin. Mut kaikkia tarvitaan. Mä voitettiin lukiossakin aina yli kaiken se, että Amissa vaan tienaa enemmän. Sitten se niinku idea siitä, että Amislahjat on kaikki tyhmiä. Ei se oo tolleen. Amiksessakin oli ihan varmasti paljon fiksumpia äijiä, mitä lukios oli. Mut niillä vaan oli se niinku setti, että ne haluu käydä tän alan, tietsä. Että tää on se ala, mitä mä haluan opiskella. Mä haluan nopeasti vaan duunia. Siinä ei ole mitään väärää. Ja jos sä menet lukioon silleen, että mä en tiedä mitä mä haluan duunaa, niin ei sekään haittaa. Kuka oikeesti tietää 16-vuotiaan, mitä sä haluat tehdä? Ei kukaan. No silleen ehkä joku prosentti ihmisistä, koska kyllä tosi monellakin niinku muuttuu aina ne, mitäköhän mä oon halunnut olla junnu, tyyli joku poliisi. Nyt mä oon mietin silleen, että no en kyllä rupea poliisiksi. Siis mä halusin pitkään olla siis fysioterapeutti. Mut sit mä tajusin, että se ei oo pelkästään, että mä pääsen tutustumaan urheilijoihin ja duunaan urheilijoiden kanssa, kun sit siinä on ne kaikki muutkin aspektit, mihin mä en välttämättä sovellu sit taas ihan niin hyvin. Ja sit totta kai ammattifutari piti olla. Mustakin piti tulla. Mä pelaisin NBA:ssa, mutta Lauri Markkanen oli vaan pidempi. Toi on kyllä kriittinen. Jos mä olisin 2 metriä 14 senttiä, niin mä saattaisin pelaa NBA:ssa. Joo. Ei vaan. Sauttiin Suomen koripallo. EM4. Ei mitallia, mut on se paremmin kuin futiksessa. Shout out Miro Little. My goat. Siis mua ärsyttää toi niinku kaikessa sportissa, ei pelkästään koripallossa, mut silleen, että siellä on niitä työmyyriä siellä kentällä. Ja sit vaan katsotaan niitä, ketkä on tehnyt eniten pisteitä, eniten syöttöjä, eniten tommosia noin. Ne merkkaa pelkästään, varsinkin Fusses nähdään aika hyvin noin. Okay. Niinku, Fusses arvostetaan semmosia niinku Sergio Busquets ja Rodri hyvin esimerkkeinä äijä, joita arvostetaan. Ja ne on just semmosia niinku, no Busquets oli aika laiskaa äijä silleen at the end of the day, mutta semmosia niinku, jotka ei näy siellä scoreboardilla, mutta kun ne vaikuttaa siihen pelin tempoon ja niinku muutenkin. Joku Declan Rice esimerkiksi Arsenalille, sori nyt Arsenal Glaze, jengi tulee dissaamaan, kun mä fiilaan Arsua, mutta siis Declan Rice niin ei näy scoreboardilla, mutta se äijä on vaan kaikkialla. Ainut ketä on semmonen oikeesti well-rated työmyyrä, mutta se nyt johtuu siitä, että yksi aika tunnettukin koripalloilla nosti sen, niin mennään vuoteen 2005. Helsingin jäähalli. Dennis Rodman. Dennis Rodman on oikeasti semmonen niinku työmyyrä, ketä on niinku oikeasti nähty. Mutta se johtuu siitä, että MJ kleisasi sitä ihan paskaksi. Niin, ja toisaalta sen tyyppisistä pelaajista varmaan muutenkin tykättiin Ysärillä vähän enemmän, kun nykyään on niin pretty boy basketball. NBAs varsinkin, siis NBA on hirveä pretty boy basketball nykyään. Onhan se sitä. Kyllä Euros oli kuitenkin vähän vääntöäkin jo. Niin jo, joku, jos jengi katsoo Georgia Suomi-peliä, niin suomalaiset menossa kuolla. Mut ei voita meitä silti. Mut joo, takas kouluun, niin mikä äijällä on silleen, että no onko sulla ton koulun jälkeen, niin onko siinä sit kaikki niin sanotusti? Siis kyllä se on tässä, koska sit mulla on vihdoin niin joku ammatti. Et vaikka mä en ikin tekisi ton ala hommia, niin mulla sentään on ammatti. Ja siis plääni on todellakin tehdä ton ala hommia. Mulla ei silleen niin päällinpuoli ole mitään väliä, että minkä ala hommia mä teen. Mutta ehkä joku tommonen tekninen ala on semmonen mun juttu. Ja siis onhan siellä paljon juttuja, mitä mä tykkään tehdä. Kaikki suunnittelu- ja piirtohommat ja laskuhommat. Niin ne onhan ne semmosia, mistä mä tiedän, että mä ihan nautin näistä, mä voisin tehdä tätä duunikseni. Mutta kun se on koulu, niin mä oon wacki juttu. Mä en jaksaisi tehdä tätä. Miksi mun tarvii tehdä tää? Mutta jos se olisi mun duuni, mä oon, että meitsi duunaa. Mä oon vihannut kouluun hyvin kauan. Mä en lukiossakaan mä en tehnyt yhtään mitään. Mä olin sen verran fortunate kaveri, että mulla on hyvä lähimuisti, niin se kärräs mun lukio läpi. Voin sanoa sitä kaikille, jotka löysää, että lukios, niin AMKki on ihan whole nother game. Siellä tarvii tsemppaa. Voidaanko me puhua vähän, en mä tiedä kuin junnut tätä edes, tai katsoako tätä ylipäätänsä ketään, mutta silleen peruskoulu,
niin se on ehkä niinku lapsen vaikeinta aikaa. Siis peruskoulu on maailman niinku yläaste. Yläaste on niinku maailman rankin juttu maailmassa. Siis se on niinku, se hittaa differenttiä. Jos mä niinku saisin sanoa jotain niinku yläaste meitsillä, niin mä sanoisin, että duuna vaan omaa juttua. Ei sillä ole mitään väliä silleen loppupeleissä, että totta kai kun koittaa olla semmonen cool äijä ja hakee aina klauttia yläasteella, niin sit kun sä vaihdat niinku isompaa kouluun, niin sit sä tajut, että ei vittu, mä oon ollut tyhmä. Siis meitsillä oli kyllä niin vaiheittainen yläaste, että meitsi pullappas yläasteelle, mä olin nörtti. Sit mä switch-appasin, että mulla oli emo-poika. Sit mulla oli emo-feissi. Ja sit mä olin niinku olevinani joku. Sit mä olin niinku olevinani piireissä silloin loppuun. Ja sit mulla oli niinku 7-luokka, mä olin niinku kiusattu nörtti. Ja sit mä olin 8-luokkaa, mä olin vähän outo emo boy. Ja 9-luokkaa mä olin piireissä. Koska me ollaan silleen... Siis mä aloitin koripallon tyylin 16-17-vuotiaat 9-luokka tai sit lukio ykkösellä. Jompikumpi. Mun mielestä se on 9-luokka. Vai oliks mä... 9-luokan päät. Ei me oltu samoissa. Joo, kyllä äijä oli juu silloin 9-luokan päättäjä. Joo, silloin kun... Juu. Niin. Vitsi, mä olisin kiusannut kyllä äijää, kun mä olisin nähnyt emolenni. Vittu, mua kiusattiin. Mä olisin kiusannut koviten. Mulla oli vielä kaikissa se, että mulla oli kaikista ärsyttävin ääni, kun mä oon ollut ihan kauhea helari. Et sano sitä. Et sano sitä. Haluun vittu käkättimees! En mä onneksi sanonut tolleen. Mä en oo ikin uhkanut ketään silleen, että mä hakkaisin ketään tai tolleen. Mä oon vaan aina mennyt vaan liian henkilökohtaisuuksiin. Äijä olisi ollut just se, että äijä, vedä ranteisiin! Varmaan jotain tota luokkaa. Mennyt ihan liian niinku henkilökohtaisuuksiin, tiedätkö? Yläasteen opettajilla ei mitään haju paljon niillä maksetaan, mutta niillä voisi kyllä maksaa enemmän, siis koska jengi on ihan perseestä siis yläasteella. Me oltiin ihan hirveet, Ja siis ei kenenkään tarvitsisi kestää siis tuollaista. Siis mua hävettää siis yläasteessa se, että kuin huonoja me oltiin opettajia kohtaan. Sitten mua hävettää se, että kun mä olin itse kiusattu yläasteen alussa, niin mä näin ainoa way outti on se, että mä rupean itse sitten siihen kolikon toiselle puolelle, se hävettää. En ollut välttämättä kaikille ihmisille kauhean mukava, sillä on paljon tyhmiä juttuja tehty kaduttaa. Plus sit niinku semmonen ylimalkainen perseily koulussa ja koulun ulkopuolella. Siis koko ajan piti vaan tehdä kaikkea mahdollisimman tyhmää ja saada klauttia. Mäkin oon silleen niinku kinda ollut koulukiusaaja, mut mä oon niinku sen verran kumminkin fiksu kaveri ollut, että mä oon aina kiusannut niinku koulukiusaajia. Koska ketään ei yleensä uskalla niinku edes alkaa ryttyilemään niillä. Mutta ne on oikeasti niitä kaikista helpoimpia kohteita, ja mä nautin siitä, kun mä saan se ison pahan pojan itkemään. Mutta tälleen jälkikäteen niin on sekin ollut niin helvetin tyhmää. Että ei olisi niinku mitään tarvet mennyt niin henkilökohtaisuuksiin. Mä oon ollut ihan kauhea kakara. Ei ole muutenkin noin vittua sanaa valves. Mä olin vähän silleen, että mä vaan jossain kohtaa rupesin menemään massan mukana, kun mä oon nyt vähän päässyt takas näihin mun omiin juttuihin, kun mä tosiaan tykkään tommosista ei niin cooleista jutuista, sarjakuvat, piirretyt sarjat, anime on tosi isosti mun juttu, keräilykortit, Yu-Gi-Oh on maailman sairain peli, mitä on ikinä tehty, videopelit on isosti mun juttu, niin ei ne, tiedät sä, pullappaat noilla eväillä jonnekin yläasteelle, niin jokainen osaa varmaan laskea yhteen. Totta kai mä olin sporttinen jätkä, mutta se ei kantanut, kun mä en pelannut lätkää. Lätkä on semmonen, että sä vapaudun vankilasta korttia yläasteella. No. Jos siellä on jotain yläastelaisia, ketkä kuuntelee, niin hommatkaa kavereita vaikka koulun ulkopuolella, semmosia omahenkisiä. Jos teitä kiusataan koulussa, niin se on totta kai, ei oikein opettajat voi tehdä sille mitään, mutta se on vaan se 3 vuotta. Sen kyllä kestää oikeesti. Et oikeesti matkaa niinku omahenkisiä frendejä. Silleen esimerkiksi miten mekin, niin kyllä meistäkin niinku silleen muovautui aika niinku nopeasti semmoiset ns-samahenkiset loppupeleissä. Et no, vaihtopenkillä me istuttiin aika paljon. Meitsi oli loukisia ja oli paskakoriksessa. Mä oon väkein koripallon pelaa. Mut korissa on vitu hauska laji silleen, että voi vaan käydä heittelemässä. Ja mä olin energiakaveri. Mä olin niinku koripallojoukkoja, siellä lätkäpelaajia. Samanlaista kuin lätkäs niinku goon pelaajia. Mut mä olin meidän goon.
Just näin. Se oli silleen, että äijä toi kaikki frendit katsomaan, ja sit sieltä vaan tuli chantti, että lennikentällä. Joo, sit dropattiin, mutta sit meidän coachi sanoi niin vaan, että no nyt on varmaan pakko heittää. Sit Yleisö haluaa. Yleisö haluaa, niin coachi inettiin. Just näin. Coachi laittoi coachi ineen, just näin. Mistä nimi coachi on lähtenyt? Siis mä oon pitkään ollut jalkapallovalmentajana ja mä oon ollut tosi nörtti siis futiksen suhteen myös ja rakastan lajia edelleen. Ei tule kauheasti pelattua, mutta seurattua kuitenkin. Ja aina jos on jotain höntsätapahtumia, shoutout maailman kovin jalkapallojoukkue FC Turgeri, niin jos on jotain hönätapahtumia, niin menen aina pelaamaan. Mutta siis mä olin futiscoachina joskus ja mä olin joko loukista tai sitten mä olin jälleen kerran lopettanut, kun mulla ei ole toi henkinen kantti oikein kestänyt futista, niin mulla on semmonen yksi hyvä ystävä, kutsutaan nyt nimikkeellä vaikka Herska. Ei siis kaveri ei vedä Herskaa, vaan sukunimi on vähän sen tyyliin, niin voi lyhentää Herskaksi. Niin. Mä vedin Herskalle joskus samalla aikaa, kun mä valmensin siis junnujoukkuetta, niin mä kävin vetää Herskalle jossain kohtaa niin yksityisiä pelipaikkakohtaisia reenejä. Sillä ihan huvin vuoksi niin for a friend. Ja Herska rupesi kutsumaan mua coachiksi aina välillä. Ja mä oon aina vihannut mun etunimeä. Mä en tykkää Lenni nimestä. Lenni! Mä vihaan, jos joku mun kaveri kutsuu mua Lenniksi. Mut siis mulla on ok, jos mun joku sukulainen kutsuu mua Lenniksi ja mulla on ok, jos mun kumppani kutsuu mua Lenniksi. Mä aina haluan, että mun frendit kutsuu mua Lenniksi ja jotenkin särähtää korvaa. Sitten mä olin, että kun Harmo rupesi kutsua mua coachiksi, mä vaan olin joku päivä. Mä oon nyt coachi. Et mä oon coachi, plus mä oon ollut aina iso JVG-fani. Jengi varmaan tietää Jare Brandtin, niin Jare Brandttihan kulkee nimikkeellä coachi. Niillä on biisejä coachi hoitaa ja mä en ole ikin päässyt tuohon JVG-gameen niin mukaan. Mulla on ollut paljon lätkäpelaaja kaveri. Se muovasi mun yläasteita, että se me ei tehty mitään, mutta kun sportattiin, juotiin kaljaa ja imettiin nuuskaa. Siitä meidän yläaste oli kyllä parempi, että siellä ei ollut niin paljon lätkäpelaajia. Siellä oli enemmän fusseajia. Fusseajat oli ihan chillejä, mutta me hävittiin jokainen koulu fusseturnaus aina. Mutta rehellisesti mä en kyllä jaksa fusseja. Tylsä laji. No, kuningaslaji. Fucking fight me for it. Okei. Se, että 9 tai puolitoista tuntia vaan 3 erikoistilannetta ja 1 veto maalia kohti. Ja no joo, on siinä jossain keskikentällä sitten jotain pikkunäppäriä, mutta ei jaksa katsoa sitä. No mulla on sen verran pahat ADHD-aivot, että koriksessa sentään tapahtuu jotain. Se on varmaan se syy, minkä takia mä en tykkää fussesta. 1-0 ei ole ollut kiinnostava peli. TikTok on 120-132 on ihan vitun kiinnostava loppu tai peli, että miten näin paljon on jengi tehnyt pisteitä. Joo, ei nyt tästä lajiväittelystä sen enempää, mutta mun yläasteella ei ole mitään muuta kuin jengi, jotka käytti päihdeaineita väärin ja sitten hokipelaajia pääosin. Meillä ei ollut niin paljon. Meillä oli semmoinen niin kuin NS semmoista vähän tunnollisempaa porukkaa. Teidän koulu oli kyllä semmoinen, että siinä laitettiin kaikki kauhuhenkilöt, hahmot. Ei nyt saa sanoa tälle, mä toivon, että kaikki on menestynyt johonkin suuntaan ja päässyt eteenpäin, mutta on näitä kipuilevana nuorena henkilönä niin porukkaa, jotka ei tehnyt välttämättä niin hyviä valintoja. No about silleen. Kun ei meillä ei ole silleen loppupeleissä, kun mä katson niinku taaksepäin, niin ei meillä ollut. Oli siellä muutama semmoinen hiljainen poika, mutta ei niinku oikeasti kaikki oli semmoista niinku suht koht samoin tyhmiin junnui. Ja silleen, että oli niinku jotain tulevaisuuden suunnitelmiakin. Ei voi sanoa noin pahoin. Ei voi sanoa ei voi sanoa sä oot taas ihan hirveä ja ripos taas kiusaamaan. Anteeksi. Kato kameraa, pyydä anteeksi. Anteeksi. Noniin, joo. Mut, niin en mä tiedä. Mut se, että oikeesti, että kuinka kauhean mä oon ollut niinku muille oppilaille ja opettajille, niin se on ollut kyllä järkyttävää. Mut se on oikeastaan ollut vaan just sitä, että no kotona on ollut kans vähän. Se on aina oman kipuilun päittämistä. Vanhemmat ottanut vähän yhteensä. Mut en mä silti kadu mitään. Kyllä mun mielestä niinku, jos niinku jengi sanoo, että niinku, et haluaisi niinku palaa taaksepäin ja sanoa jotain tai muuttaa jotain, niin en mä kyllä loppupeleissä muuttaisi yhtään mitään. Mulla on kyllä pari juttua, mitä mä muuttaisin. Me oltiin aika ilkeitä joskus. Niin, mut silleen overall. En mä overall ehkä vaihtaisi mitään, mutta on siellä silti muutama juttu, mitä mä tekisin kyllä toisin. No, totta kai nyt kaikilla on joku tommonen, mutta siis silleen sanotaan näin, että main eventit, niin en muuttaisi mitään.
En mä tiedä, onko se simas oleminen yläaste ja poikaitten kanssa kauhean rällästäminen. Siis kui se tarvii aloittaa niin nuoren? En mä tiedä, siis joku siinä on. Siis Veri vetää. Kun miettii, että millainen niin kuin nyt käyttää niin kuin alkoholia, niin nyt mä oon silleen niin oikein, kun sitä ehkä voi niin kuin käyttää. Että mä juon ehkä maks 3 yhden illan aikaan. Ja tiedäks, kun mä en tiedä minkä takia, niinku, et suomalaisessa kulttuurissa lähtee estot vaan viinalla. Minkä takia? En mä ymmärrä. Mulla oli vähän Junnun kanssa se, että kun meillä oli vähän semmoista kulttuuria, että mitä kovempi sait vetää substansseja, niin sitä kovempi jätkä sä olit, niin kun mä en vetänyt ketamiinia 13-vuotiaan. En ole vetänyt mitään vahvoja huumeita junnuna. Puhutaan alkoholista. Alkoholista puhutaan, niin siis se oli vähän silleen, että vitu substanssi. No vittu. Miksi pitää sanoa tolleen? No vittu. Et oo noin cool äijä. Mä oon noin cool äijä, mä oon käynyt kouluun vittu. Oot siitä. Niin, flexaa verbaalisesti. Yeah. Niin. Oli vähän semmoista kulttuuria, että mitä kovempi sait vetämään, sitä kovempi äijä sait. Kun mä en oo silleen, mulla ei oo niin hauskoja juttuja, että mun hauskuus ehkä on siitä, että mä oon vaan vähän silleen koominen jätkä. Niin mä sain isosti klauttia, että mä olin ihan vittun kova vetää keittoa joskus. Mä vähän pääsin silleen niin bileisiinkin sillä ajatuksella, ainakin mulla on vähän semmonen kuvitelma, että pääsi sillä ajatuksella, että jos me kutsutaan tää äijä, niin saadaan meininkiä. Tää vetää pähkinöiksi. Juu. Plus mulla oli semmonen... Tommosia on Raumalla ihan liikaa, tommosia äijiä, niin, oli. Joo, ja siis mun paras lapsuuden ystävä, vieläkin hyvä ystävä, niin Skege, voitte varmaan päätellä lempinimestä. Kaverikaan ei siis ole todellakaan, ei vedä mitään vahvaa kamaa tai mitään, mutta niinku, se oli vielä niinku mun se pahempi puolisko. Ja me oltiin semmoinen dynamiittiduo joskus yläasteen. Me oltiin niin öis, kun ihminen voi olla öis. Ja ihalia junnun. Silloin kun mä muutin omilleni 18-vuotiaan, muutin aikalailla heti kun mä täytin. Ja oli tuparit. Mä miettisin eka semmosia rauhallisia tupareita, mutta silloin oli tyhmä junnu. En mä nyt tiedä, onko mä siitä niin kauheasti kasvanut, niin sit niin piti saada meininkiä. Äijä totta kai oli listalla. Ja sit tiedäks kutsui Skege silleen, että kun teijät 2 laittaa, niin kyllä sit jotain tyhmää tulee. Siis se tyhmyys tiivistyy. Mä Skegen kanssa, tai lyötiin nykyään vähän rauhallisempaa totta kai, mutta siis silloin junnoin, kun mä ja Skege lyötiin meidän päät yhteen, niin vittu sit lähti. Mut kun silleen jälkikäteen muistelee, niin eikö meidän tuparit loppunut joskus 10 ja poliisit tuli häätämään about. Tollain. Eikö kyllä ne meni olisiko ollut... No kun ne alkoi niin aikaisin. No totta, kyllä se voi olla, kyllä häädöt sieltä jossain kohtaa tuli joo. 10-11 varmaan. Niin joo, mä ja Skege vedettiin vähän rattaleksi. Sitten oli tyyli korona-aikaa, niin ei voinut mennä edes baariin jatkamaan. Ei, se oli sit GG siinä kohtaa. Me oltiin mun mielestä tyyliin vielä, kato kun äijä on niin vuoden vanhempi, me oltiin junnuja. Me oltiin alaikäisiä. Oh my god. Ei olla juotu alaikäisin. Ei pidä paikkaa, me ollaan joutu ainoastaan täysikäisenä. Minulla äijä aloitti kyllä keitovetämisen ihan liian nuoren. Mä olin 13, sinä vuonna täyttämässä 13 mitä ainakin. Helvettiä? Siis oli pakko ryhmäpaine ja piti saada klauttia ja oltiin, että piti olla kova äijä. Siis mulla on varmaan 7 tai 8 päättärit. Kuinka vanhoja silloin ollaan? Täyttämässä 14. Jos on 8 päättärit, näyttämässä 15. Olisiko ne ollut 8 päättärit? Mutsi kattoo tän, niin soittaa mulle heti, että jumalauta. Mä oon jäänyt niin monta kertaa kiinni, että mä veikkaan, että jos mun mutsi tai faija kattoo tän, niin mä veikkaan, että ne tietää kyllä. No kun mä en tiedä, kun tästä ei puhuttu. Mun mutsi on kerran huutanut mulle silleen, että tarviiks joka viikonloppu juoda. Se oli silloin, kun mulla oli se vähän pahempi putki päällä. Keittiö. No, keittiöero. No siihen samaan syssyyn tyyliin. Mut silleen se oli niinku, että täysikäinen oli. Siis se oli se, että tarviiks joka ikinen viikonloppu juoda. Ja se oli just semmonen päivä, että mä en ollut sinä päivän juonut, mutta kyllä seuraavan päivän oli tarkoitus mennä. Niin sit tuli vähän sotaa. Mut ei oikein muuten oo ollut mitään tommosia. Mulla oli muutenkin niin vaikea, oli junnu, niin mä syrjäydyin aina himas silleen omaan huoneeseen, niin ei mun porukat silleen juurikaan mulla jutellut. Enkä mä jutellut mun porukoilla. Mä jäin kertaalleen Virkavallankin kanssa vähän kiitosta alaikäisestä vitun läppäjuttu. Juopottelusta tosiaan. Olin vähän simassa niin matkalla Kortelaan ja niin joku mukava rekkakuski saudattiin, kun sillä rekkakuskilla oli katsonut, että tää junnu on vähän liian simas, pitänyt mua paikallaan, soittanut kytätsin ja
kytät raahas mut sit Maijaa ja mä olin kytille huutanut sitten ihan täysillä. En ole laittanut vastaan tai mitä, olin kyllä hyväksynyt kohtalleen, mutta olin sanonut kytille siinä, että jos nyt päästätte irti, niin meikä mohikaan, niin juoksee yli 3 tonnia Cooperi, että ette ikään saa kiinni. Ihan vittu hyvä juttu. Pojaa ei ole ikin päästänyt irti, ja totta kai mä menin sit Maijalla siitä asemalle, ja sit porukat haki mut pois sieltä. Niin. Kyllä on tehty tyhmiä valintoja, Junnu. Tosi tyhmiä. Oh. Litran kosanderia. Siis se määrä, mitä on niinku juonut niinku 18-vuotiaanakin, niin... En mä pysty vetää semmosia enää, mä kuolisin. Siis mä ihmettelen, että miten ei oo kuollut. Siis legit. Miksi me puhutaan alkoholista? Fuck alkoholista. No ei edes pitänyt puhua alkoholista, me piti puhua sit vittun koulusta duunista. Mulla on ihan sivuraitalla. Koko aika rönsyilee nää meidän jutut. Niin, ei pysy aiheessa yhtään. Onks meillä koulusta duunista jotain vielä? Ei varmaan se suurimpi. Jos olette töissä, niin tehkää työt hyvin, ja jos olette koulussa, niin otakaa koulut hyvin. About tälleen. Oliko se siinä? Kai me tähän varmaan lopetellaan, ei mulla ole mitään sen Käy suurempaa. Koulut jo hanki pätevyys. Ei voi panna sitä päihteiden syyksi, että pystynyt pitämään rotia, vaikka kestä sun kotia.